Ensin meni aika hyvin. Meitä oli 4 kaveria. Mä, Saara, Peku ja Mika. Me oltiin niinku perhe. Monesti oli mukana muitakin frendejä. Me tehtiin kaikkea älyttömiä juttuja, mitä me nyt tehdään. Kaikkea, missä voi kuolla ja mikä on kiellettyä.
Joko sä oot kertonut tolle Saaralle, että sä tykkäät siitä? Tyylaatteko te? Ei. Miksi sulla on se kuva lompakossa? Mulla nyt vaan on. Ah. Kenen teistä kolmesta se oikein on? No ei se oo kenenkään. Eikö sun pitäisi puhua sille? No ei, mä puhun sille sitten niin. Niin. Onkos typykkä nähnyt näin karvasia palleja ennen? No en ole näin karvasia palleja kyllä ennen nähnyt. Ei. Terve Jaska. Terveisiä Rannalta. Päivää, kuinka voin palvella? Myy mulle uudet videot. Ja sellainen iso litteen plasma TV. Halvalla. Miten menee? Ihan hirveä aamu. Joku naapuritalon juntti rupes haastaa mua liikennevaloissa ja sit otti varas lähdön. Ei, vittu, mut kai sä nyt sit... Kyllä mä sen kuittasin, mut meinas vähän mennä fiilis. Harmi. Niin on. Mikäs meidän viikonlopun plani on? Huomen pendistä. Huomenna sataa. Mitä sitten? Sunnuntai-aamuna Olhavalle. Mun frendi Tero tulee messiin. Se muuttuu stadion takaisin. Ja se pitää toivottaa tervetulleeksi. Okei. Okay. Tulkaa 10 perusmestalle, niin lähdetään sieltä. Okei. Katos mitä tuli Kiipeilyliitosta. Sama juttu Taivaskalle oli miten rollareille. Jumalauta. Vitu kiva. Tero, aha. Kiva kun pääsit mukaan. No niin. Vittu, moi! Tervetuloa takaisin. Homo. Moi. Vähän paskakieli. No vittu, et on paskakieli. Kuka lähtee prätkällä tänään hyppimään pendulumia? No katso, asenteella se menee. Asenteella se menee. Ei. Jätkä oli hyvin auki. Tää sun. Niin on. Oli sun. Niin on. Joo. Joo. Kuumottaa! En mä nyt tiedä. Alkaako herraa jännittää? No ei nyt sillä. Ei nyt silleen. Kato, nyt voit leputtaa hauista, nyt ei tarvitse poseerata. Miten sitten kuulepa, kyllä olisi meillä Solavalle. Vois sitä lähteekin. Ketä tulee messiin? Kaikki. Tietty. Kaikki hyvät jätkät. Sehän kuulostaa ihan hauskalta. Sehän on hauska. Tässä hyppäisitte takaperin. Takaperi. Ne. Tämän. Hyvin viihtyy kimpossa.
Kähän on Kimo. Niille. Käännetään sun pöksyt ympäri, niin se on sitten siinä. Okei. Okei. Varoittuta, se on paha. No Tero, kiivennyt paljon. Oon mä nopeuskiipeilyä S2. Oi jäi. Noniin, kuka kipeä mitä? Älä edes vilkuille se on kantti. Suomen legendaarisin reitti. Sitä kun liidaa ja lipee, niin turtsahtaa helposti 10 metriä tai enemmän. No joo, no kiipeä sä se sitten. Mikä tää on? Mun mielestä se näyttää melkein siistimmältä. Se on kuule aika paha. Sinne pultteja. Mä luotan frendeihin. Mika, varmistat se mua? Ylhäällä sitten. Joo. Hetkes, niin mä olisin puolivälissä avautunut. Voihan tuolla olla joku järvi. Voi helposti. Mutta kuitenkin mä olin puolessa välissä. Sä tiedät sen kohan. Dyno on ylöspäin, mutta ei ole mitään itseluottamusta. Mä saan sormet siihen otteelle, mutta saman tien lipeä alas. Jos mä olisin luottanut itteeni, mä olisin pysynyt siinä otteessa. Ei, saanko mä kysyä nyt, kun on puhe itseluottamuksesta, niin miten sulla kävi sen Mimmin kanssa? Sen kanssa. Ai sen? Juuri sen. Jos mä sanoin, että herrasmies ei kerro, niin uskot sä?